Laske molekyylimassaa ja alkuaineiden määrää prosentina. Eli täällä tehtävänä on ammoniakki NH3. Ammoniakki. Okei. Aloitetaan. Tämä on N on tyyppi. Eli N-kirjaimme tulee vai tuo englanninkieli, englanninkielestä tuo nitrogen. Eli suomen kielellä tyyppi. Tämä atomimassa löytyy jaksollisessa järjestelmässä. Se on 14,0. Otetaan vaikka yksi desimaali tarkuus. H, eli hydrogen. Suomen kielellä vety. Se on 1,0. No niin, nämä kaikki vai NH3. Molekyylimassa pitäisi laskea, se on kysymys. Molekyylimassa, eli N plus H kertaa, hetkinen, H kertaa. Laitetaan tämä merkki vain. H kertaa 3. No niin. Ja sitten N on, eli atomimassa on vain 14,0. Eli se on yksi kappale vai atomi, yksi kappale. Plus, ja H on 1,0 kertaa 3. Miksi? Koska 3 kappaletta atomia siellä on. Eli tämä yhteensä on 17,0. Mikä se on? Se on molekyylimassa. Ammoniakki molekyylimassa on 17,0. Eli tämä on ensimmäinen vastaus. Ja sen jälkeen alkuaineiden prosenttina. Okei, alkuaineiden määrä prosenttina lasketaan, eli se on, eli 100%, otetaan tuolla kyynä, 100% kertaa. Eli alkuaineiden määrä prosentina. Ensimmäisenä tämä voi olla N-tyyppi määrä prosentina. Eli sillä N jaetuna NH3. Mikä se on? Eli 100% kertaa montako N atomimassa. Se on 14,0. Ja sitä NH3 molekyylimassa on 17,0. Eli se on 82,4. 82,4% typpeä on ammoniakissa. Ja sitten vety. Vety 100% kertaa noin vety jaetuna NH3. Se on 100% kertaa paljonko vety atomimassa ammoniakissa on. Eli se on vai täällä on 3 kappaletta. Eli sillä 1,0 kertaa 3. Alhaalla on NH3 hetkinen. Se on laskettu meillä 17,0. Eli tämä pitäisi olla hetkinen 1,0 kertaa 3 on vai 3
jäätunaa seitsemän raista. Eli se on 17,6%. Eli tämä plus tämä pitäisi olla 100%. Sitten on oikein. Okei. Eli tuolla ammoniakissa, tällä ammoniakissa tyyppi massa prosentti on 82,4%. Tämä on massa prosentti. Massa prosentti. Ja sitten vetyke on sama. 17,6%. Eli tämä on massa prosentti. Eli tämä tässä on N, eli nitrogen, suomen kielellä tyyppi, O, kirjaimet tuli hydrogen, eli nitrogen. Ja sitten tuo O on hydrogen. Eli tästä tuli N ja O. Eli tämä 14 löytyy jaksollisesta jäljestelmässä. Sama tuo yksikin. Tämä on atomimassa. Atomimassa. Eli tuolla N, koska tämä on yksi kappale. Ja sitten H kerta 3, koska tuolla on H 3 kappaletta. Eli sillä 14 plus 1 kertaa 3. Eli tämä on 17. Eli tämä 17 on ammoniakki, NH3, molekyylimassa. Eli nyt molekyylimassa kokonaan tuo ammoniakki, kokonaan molekyylimassa tiedetään, sillä voi tuo massaprosenttia voi laskea. Eli tarkoittaa vain tyyppi, täällä on tyyppi, eli tyyppien massaprosentti. Paljonko tyyppien massaprosentti vastauksena laskettu täällä 82,4%. Ja sitten vedy massaprosentti on 17,6%. Eli tämä on vastaus.